Tänään puhutaan siitä aiheesta, että mikä ja mitä on neurofysiologinen kuntoutus. No ensiksi se ei ole sairaudenhoitoa. Sairaita hoitavat lääkärit. Mutta neurofysiologinen kuntoutus hoitaa erilaisia keskittymisen, hahmottamisen, motoristen haasteiden, aistiyliherkkyyksien ja monenlaisten ahdistustyyppien juurisyitä. Ja sen kautta pystyy sitten kuntouttamaan näitä sinänsä ikäviä haasteita. Keinona on jatkuvasti koolla olevan taustastressin syiden etsiminen ja hoitaminen. Ihmiset, joilla tällaista haasteita on, ne kyllä tietävät, mistä puhutaan. Ja kuntoutuksessa etsitään ne juurisyyt ja niille suunnitellaan terapian muoto. Ja voin sanoa näin, että jos terapeutti löytää näitä juurisyitä ja asiakas tekee ohjeiden mukaisen harjoittelun, on itse asiassa hyvin harvinaista, että se ei auta. Jos tämä aihe on mielestäsi tärkeä ja haluat jakaa tätä tietoa muillekin, seuraa tätä kanavaa ja on tärkeää, että tykkää tätä ja jaa tämän tietoiskun eteenpäin. Muuten tieto ei leviä tätä tietoa tarvitseville. Lisätietoja ja yhteystietoja löytyy myös sensomotor.com verkkosivulta. Nähdään siellä.